Stopista, hyvää raitaa! Sporttistopin avausjaksossa jännitetään, saako Eero tehtyä kuperkeikan. Entä miten käy Antin ja Jymyn kuperkeikan? Nurmet on vihertänyt kutsuvasti jo jonkin aikaa, ja on tullut aika Sporttistopin ensimmäiselle haasteelle. Kuperkeikalle! Eero on ottanut Sporttistopin ensimmäisen haasteen vastaan, ja hän yrittää kuperkeikkaa sekä etu- että takaperin. Aika siirtyä nurmikentälle, jossa Eero ottaa haasteen vastaan. Yleisö osoittaa suosiotaan. Eero saapuu kuperkeikka paikalle ja näyttää yleisölle voiton merkkinsä. Yleisö hiljenee jännityksestä. Onnistuuko Eero? Ja sieltä lähtee kuperkeikka eteenpäin. Yleisö taputtaa onnistumiselle. Mitä? Nyt tapahtuu jotain. Eero tekee kuperkeikan taaksepäin. Yleisö on aivan villinä. Katsotaanpa tilanne uudelleen hidastettuna. Eero laittaa kädet maahan ja leuan rintaan. Ja sieltä lähtee ponnistus jaloilla pyörähdykseen. Ylösnousukin onnistuu, kädet hieman apuna. Jahas, ja siellä korjataan housuja. Sitten lähtee kuperkeikka taaksepäin. Eero kyykistyy alas, rullaa selkä pyöreänä jalkojen noustessa pään yli. Kädet ottaa pään vieressä vastaan ja leuka on rinnassa kiinni. Sieltä Eero rullaa niskan yli ja auttaa käsillä itsensä ylös. Aivan mahtava suoritus! Eero selättää molemmat kuperkeikkahaasteet 2-0. Nurmistadionilla jännitys tiivistyy. Sporttistopin toisessa haasteessa pari kuperkeikka. Vastakkain asettuvat Antti ja Jymy. Oikeassa kulmassa haasteen ottaa vastaan Jymy. Jymy on 143 senttimetriä pitkä ja painaa 35 kiloa. Jymyä vastassa vasemmassa kulmassa on Antti. Antilla pituutta on 145 senttimetriä ja hän painaa 39 kiloa. Jymy ja Antti ovat asettautuneet vastakkain valmiiksi lähtöön. Kello soi ja niin lähtevät Jymy ja Antti liikkeelle. Yleisö kannustaa. Vauhti on mahtava. Maaliviiva alkaa häämöttää. Jätkät siinittelevät viimeisillä voimillaan. Antti meinaa hyytyä, mutta Jymy vielä kierähtää ja maaliviiva on ylitetty. Mahtava suoritus. Katsotaanpa vielä tarkemmin tuo liikkeelle lähtö. Molemmat ottavat käsillä kiinni toisen nilkoista. Päällä oleva Antti painaa leuan rintaan ja lähtee tekemään kuperkeikkaa Jymyn yli. Alla oleva Jymy työntää päällä olevan Antin jaloista ylöspäin, nousten itse Antin kuperkeikan mukana päälle. Ja niin on Jymyn vuoro tehdä sama. Näin Antti ja Jymy selättivät Sporttistopin toisen haasteen. Sporttistopin viimeinen haaste on vielä heittämättä, ja se lentää Sporttistopin katsojille, eli sulle. Siis sulle siellä. Osaatko tehdä kuperkeikan eteen ja taakse? Jos ne sujuvat, niin onnistuuko pari kuperkeikka? Mä, siis mun suojiksen Sporttistoppi haastaa sut rohkeasti kokeileen. Lähetä mulle Sporttistoppiin sun haasteen selittämisestä kuva tai video. Lisäohjeet löytyy Galaxin netistä yle.fi/galaksi. Tässä Sporttistoppi tällä erää. Raidoilla nähdään!